Tänään kuulemme, miten Ukrainasta Suomeen muuttaneiden lasten arki sujuu tällä hetkellä. Käymme Puotilan kartanon Halloween-pihalla, jossa lapset kertovat, mistä hurja juhla on tehty. Lopuksi taikuri Simo Aalto opettaa meille taikatempun nimeltään Leijuva kynä. Sota Ukrainassa jatkuu edelleen. Venäjän aloittama sota on saanut monet ihmiset lähtemään maasta, ja viimeisen parin vuoden aikana Suomeenkin on tullut paljon ihmisiä turvaan Ukrainasta. Niin myös Maria, Nikita ja Svitlana. Kuinka kauan olette olleet Suomessa? Melkein 2 vuotta. Minä olen Suomessa sodan alusta. Entäs sinä? Mä olen ollut Suomessa 1 vuotta. Mitä pidätte Suomesta tähän asti sitten kokemusten perusteella? Mä pidän Suomesta koulusta, puistossa ja metsästä. Minä pidän Suomessa, mitä olen tosi hyvä ja rauha valtio. Mä pidän Suomessa kaunis metsästä. Entäs mikä on ikävintä tai mikä on kaikista huonoin juttu Suomessa olemisessa? Mä kaapanin mun perheestä, kotiasta ja kotimaasta. Ikävintä Suomessa on, että mun isä asuu ei Suomessa, Ukrainassa. Miten suomalainen koulu ja ukrainalainen koulu eroavat toisistaan? Ukrainassa koulussa se välitunti on sisällä, mutta Suomessa koko päivä välitunti ulkona. Ja sitten Ukrainassa tarvitsee maksan ruoasta, mutta Suomessa ei. Ukrainan koulusta ei ole uintitunteja ja hiihtotunteja, mutta Ukrainassa on hyvä ruoka. Minkälaisia haaveita ja toiveita teillä on tulevaisuuden varalle? Mun pääunelma, että loppuu sota ja Ukraina voittaa. Mä haluan, että Ukraina voittaa. Mä katson mun perheen, koska mun isä, veljet ja siskot nyt Ukrainassa. Haluan mennä takaisin Ukrainaan, mutta Suomessa oli tosi hyvä. Halloween on aivan nurkan takana. Virallisesti sitä vietetään lokakuun viimeisenä päivänä, eli ensi viikon tiistaina, mutta monet juhlivat sitä jo tänä viikonloppuna. Pano kysyi Puotilan kartanon Halloween-pihalla vierailleilta lapsilta, mistä hyvä juhla on tehty. Kun pizzat, pikkulasten keppustelu, nämä peluttavat koristeet, haamut. Kun hämähäkin seitit. Hämähäkit. Ne on pelottavia ja siitä tulee semmoinen hauska olo. Me koristellaan taloja sitten. Me pannaan kurpitsoja ulos kynttilällä ja niin. Me ollaan yleensä vaan pantu 1 kurpitsa ja siinä me ollaan syönty juustotikkuja. Meillä on kotona ainakin tänne halvenna noita tikkaita ja sitten me ehkä ostetaan noita kurpitsoja vielä. Mä tykkään pelotella mun perhettä. No esim. Jos mä oon itse meikannut itteni pelottavaksi, niin mä en näyttänyt sitä vielä, niin sit mä menen pelottelemaan niitä sinne asulla. Pidetään yleensä kotona jotkut juhlat tai kavereiden kanssa. No me yleensä pukeudutaan ja sit meillä on jotain herkkuja. Joo, mä pukeudun vampyyriksi. Mä meikkaan itse itteni, niin kun sit me ostetaan semmoset vampyyrin hampaat.
Kumpi on parempi, joulu vai Halloween? Halloween. Halloween on sellainen pelottava ja mä tykkään kurpitsoista aika paljon. Mä keksin vaan omasta päästä, että jos vaikka parkki vai kepponen, niin sanoo kepponen, niin hetkeksi ovi kiinni ja vaikka löytyy teitä vessapaperia pihalle. Mä ehkä menen tän kaa. Mä menen ehkä tän kaa. Jokeripokeri-box-taikasanoistaan tunnettu taikuri Simo Aalto voi olla tuttu niin aikuisille kuin lapsille hänen lukuisista televisioesiintymisistään. Vierailin taikurin kotona Porvoossa ja nyt hän opettaa meille tempun, joka sopii mainiosti vaikkapa karkki vai kepponen kierrokselle. Nyt lähdetään tapaamaan taikuri Simo Aaltoa, joka on tämän oven takana. Lähtekää mun mukaan. Tervetuloa Jokeripokeripoks-taikataloon. Seuratkaa minua. Rohkeasti sisään vaan. Tänne päin. Tässä on pirtti. Taikahuoneeseen. Mikäs paikka tää on? No tämä on se Simon taikahuone. Harjoitushuone ja täällä on myös paljon varusteita, välineitä. Tietenkin on piharakennus vielä, missä on lisää sitten isompia taikavälineitä. Tässä on yksi projekti, joka on kesken. Sitten tuolla on toinen projekti, joka on kesken ja tuolla. Ja sitten tuolla on monta projektia, jotka on kesken. Ja siksi tänään ei, niin kuin Kirstiana sanoi, että saisinko tulla siivoamaan. Mä ei saa siivota. Miten sinussa tuli taikuri? Ei mitään järkevää selitystä. Tää vaan vei mut mennessään. Ei sille mahtanut mitään. No siis sehän on niin uskomatonta ja ihmeellistä, että voi tehdä jotakin semmoista, mitä ei kerta kaikkiaan käsitä kukaan. Mutta seuraavaksi, koska on Halloween, olisi mahtavaa oppia tekemään joku temppu. Ootko sä miettinyt jotain meidän pään menoksi? No kyllä mä oon miettinyt. Mulla on tietenkin montakin vaihtoehtoa. Mulla on teille tietenkin semmoinen ihan, joka sopii siihen Halloween teemaan, koska se on vähän hyytävää. Ja nyt tempun salaisuus paljastuu. Elikkä tässä ei todellakaan tässä ylhäällä ole mitään, se taas nousee, lankaa. Mutta siinä kuitenkin on lanka. Ihan tavallinen ompelulanka. Mulla on taskussa kiinni hakaneulalla. Tässä on, mulla on semmonen 60 senttiä pitkä tämä mun lanka. Ja tämä voi tosiaan olla mikä tahansa putelli. Ja toisen päähän vaan yksinkertaisesti pieni pala teippiä. Ja se teipataan tuonne, ei tuonne kärkipäähän, vaan tänne toiseen päähän. Tylppäpää edellä se kynä sinne. Ja sä puotat sen sinne. Ja nyt sä voit pitää vaikka toista kättä vähän, sivustakaan ei niin helposti näy. Ja kun mä työnnän sitä itsestäni poispäin, niin se kynä nousee. Mutta silloin kun mä teen sen näin, niin sä et huomaa sitä liikettä, että mä työnnän sitä poispäin. Se näyttää niin kuin se kynä vaan nousisi. Ja sit sä voit sitä, jos sä sanot stop ja nyt sisällä takaisin, menet takaisin, vedät vaan itsepäin sitä, niin se laskee se kynä. Ja näin yksinkertaisella tempulla sitten vaan laitetaan tuot kynän taskuun ja me voit tehdä sen kohta uudestaan. Jos laitat käden tuonne sisälle, yksi, kaksi, kolme. Se meni sun käden läpi ja sun käsi on ihan ehjä. Mä en tajuu. Mä en tajuu. Pienillä ihmeillä voi ilahduttaa ihmistä. Viikon klipissä näemme maailman vanhimman koiran Bobin, joka kuoli viime viikon loppuna 31 vuoden ja 165 päivän iässä. Koiravanhus eli koko elämänsä maaseudulla Portugalin Conqueirossa. Bobi tunnustettiin tämän vuoden helmikuussa sekä maailman vanhimmaksi koiraksi että vanhimmaksi koskaan eläneeksi koiraksi. Bobin omistaja on arvellut koiransa pitkän iän salaisuudeksi sitä, että Bobi eli rauhallista elämää ja söi samaa ruokaa kuin ihmiset. Tässä kaikki tällä kertaa. Palataan uutisten pariin taas ensi viikolla. Moi moi!